No morjesta vaan teille kaikille, se on Glyffi täällä taas. Ja tervetuloa Outlastin pariin. Tämähän on ihan vasta julkaistu, pari päivässä julkaistu kauhupeli, mistä on kuullut oikeastaan aika paljon tosi hyvää juttua. Aika pelottava peli, hyvät grafiikat, niinku ne jotenkin liittyis johonkin mihinkään. Ja hyvä pelatavuus. Vähän niinku amnesia tyylinen peli, että ei oo mitään räiskintää ja muuta ihmeellistä kauhua. Joo, tosiaan Outlast, jos nyt tarjous alkaa pelailemaan. Aloitetaan. Content, core graphic, sexual content. Mitä helvetin seksuaalista content? Alastomia miehiä. Alastomia miehiä. No niin, mä oon ajamassa tällä autolla. Missä hyvä musiikki? Missä musiikki sille? Hetkinen pienetkin, pitää ottaa subtitlet päälle. Ja jos olet myöhään ulkona, saatat nähdä matalalla lentäviä lentokoneita, jotka ovat rouva linnan lähellä. Varuka! Siinä tiellä on koiran paska! Älä aja päälle! Älä aja päälle! Hiasta! Hiasta! Älä aja päälle! Älä aja se paska! Ei! Hyvä sä väitsi. Hyvä työ. Okei, me ollaan lehdistöstä. Olemme lehdistön virallisia. Mä ajamme johonkin vanhanaikaiseen linnaan. Tossa ei oo ketään paikalla. Jätkä hei! Ei on sulla bensa ihan hyvin. Hetki, sulla on bensa melkein lopussa. Melkein punaisella. Ai. Luottamuksellista tietoa. Sinä tiedä minua. Minut ei tää tehdä tämä erittäin nopeaksi. He saa tuo tarkkaan. Tein 2 viikkoa ohjelmistovakoilua NSA:lla, koska olen NDA:n lääkäri, joka tekee banaania, kun laitan muussia perunaan ja pizzaa. Kyllä. Niin siinä lukee, kai. No ei siinä niin lue, mutta... Joka tapauksessa... Täällä paikassa tapahtuu ikäviä asioita. En ymmärrä sitä. En usko puoliakaan asioista, mitä näin. Tohtorit puhuvat jostain... unelmaterapiasta, joka menee liian syvälle. Löytää jotain liian ihmeellistä, jota ihmiset ovat odottaneet vuorissa. Se täytyy paljastaa! Paristoja, kiitos ja... videokamera. Ok. Aika hyvä kamera, kun läpsätään. Pum! Niin se lähtee päälle. Noniin. Moro! Onhan mulla lupa kuvata teitä ihmisiä, joita täällä ei ole, koska minä kuvaan silti. Aa! Katsokaa! Se näyttää valoa. Hieno takavalo, tai hieno mikä valo. Hieno ikkunalla. Tuulilasi. Eikö tuulilasi, no ihan sama. Objektiivit ovat päivitettyjä. Sinun reporterin kirjassasi. Siinä on kaljaa ja kaikkea muuta, miten tehdään kolla. Hei! Mä oon jumissa täällä. Jumalauta, kuka nää sulki? Objektiive investigate mount bantio massive asylum. Eli mun pitää tuonne paikkaan. Okei. Okay. Mä pääsin sisään. Mene sisälle! Jumalauta! No niin, meni se. Noin. Moi. Musiikkia työaikana. Hyvät koneet, onko täällä alalla jotakin? Siinä on hieno kone. Moi, hieno kone, hieno valo. Noniin. Jotta, kun haluat avata oven nopeasti, paina vasenta hiirinappia. Eli... joo, jos sitä painaa hitaasti, niin se... aukeutuu hitaasti. Ja kamera otetaan oikeasta hiirinapista, noniin. Hei, mulla tuli pissahousu. Voiko joku teistä tulla vaihtaa mun pöksyt? Mä en itse osaa vaihtaa. Kun haluat pysyä päässä. Event record, mä en nähnyt mitään. Tää mukaan kuvasi jotakin. Tää oli armeija autojakin. Okei. Olen ninja. Ovi auki. Kop. Se on luko sanonut, potkastaa se auki. Sille pum. Jäi tällä jalkaa. Pimpom, onko siellä ketään? Ei ole, pysy kaukana. Sanoit sä jotain, herra kone? Minä olen laiska mies, enkä osaa avata ovea. Joten paina, herra, banaania. Paina sitä! Mulla on kamera, mä kuvaan tän. Minä en ole mies! Ovi pysyy kiinni, sen ole jumalauta senkin. Nuoret pajat, hus pois sieltä. Hus tämä minun aluottani. Ai pallosi katolta perkele, ai pallosi jossi muualta. Okei, täällä tapahtuu jo nyt jotakin ihan kummallisia asioita. Pääsisikö tästä kenties sisälle? Sehän on lukossa.
ehkä pitänyt laittaa ketjulukolla kiinni, ei varmasti kukkaantu sen sisällä. Kun mehän ollaan niin nenäkkäitä paskiaisia, että me löydetään joku tie täältä. Totta helvetissä me löydetään joku tie täältä. Kuten vaikkapa... Miksi tuossa on valo? Ehkä se antaa valaistusta. Hyvä. Ehkä pääs tällainen portti, joka on jostakin kummallisesta syystä rikki. Tallennetaan. Okei, tuolla jotakin rakee... Tuolla ikkuna sopivasti auki. Ui, soota, mä katsoin, tuo lehti oli mies, mutta tuo ikkuna, katsokaa, siinä on sinne hieno ikkuna sopivasti meitä varten auki täällä. Mutta tässä on ovi. Ovi auki, perkele! No ei sitten. Kun sinulla on camcorder aktiivisena, voit scrollata ylös ja näin. Eli voi tehdä tuossa näin. Kun vetää hirirullaa estakas. Kiivetään ylös. Ei mä niin läski tätä natisis. Miks tää natisi? En mä niin läski. Mä painan niin paljon. Oi, olen ninja. Oi, oi. Kukkuluru. Anteeksi, jos te nukutte täällä. Minähän en tule muuta kuin murtattua teidän vuoksenne. Hehehehe. Kiivetäänpä ylös. Ui, saatana. Tännehän tuli pimiä. Okei, eli pan... K. Alkaa näyttää paljon pahemmalta. Huomaa, että tämä systeemi, mikä on päällä, vie enemmän paristoja. Okei, tää alkaa näyttää nyt pahalta. Miksi täällä on paskaa? Tai on näitä tavaroita vetty näin, niinku kiinni toisissa. Täällä on yritetty estää jotakin, mutta mitä? Hei TV, mä otan kuva susta. Tää on harvinaista, että TV on päällä. Hei TV, miksi ei susta näy mitään kanavia? Etkö ole hommannut digiboksia? Pörhana, ihme sairaala, kun ei ole digiboksia teemme, niin ei näe mitään. Ja perra, miksi ne ovetkin narisee näin paljon? Siis pitää hemmetin Kiinan ovia nämäkin, kun narisee ne ihan jumalattomasti. Siis miksi tää ukokin paiskaa nää ovet kiinni? No, se on se jätkä homma. Squeeze! Eli me mahdu mitään... Hetki, tää jätkä on musta. Tai ruskea. Musta ruskea. Tai tää on hyvin paljon auringossa. Eli tiedämme, että tämä reporteri tekee paljon tutkimustyötä hänen käsiensä väristä. Ei tää paristo! Se on minun! Äkkiä tätä kukkaa, niin tuolta tulee joku pariston kerää, kun tuolta nurkan takaa, että minun paristoja senä et vie! Mä dykkäsin ne roskiksesta. Mitä hemmettiä, miksi se ove heität kiinni? Okei, täällä on verta. Tämä ei näytä hyvältä. Tämä on ovi, joka on kiinni, ja täällä on tavaraa. Katsotaanpa dokumentti. Katsotaanpa jii. Potilas väittää, että hän on mennyt itse ohjaamaan elokuvan, jonka nimi on Super Hyper Hollywood elokuva Dan Bang Lang Super Buddir. Se on kyllä kumma elokuva, en sitä tämän kattoo. Piip, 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 piip. Miks siellä on verisen jäljellä? Ui saatana. Hei hei, vessa ei saa lukita, minä haluan kuseelle. Ovi auki. Mä haluan kuseelle. Kuseelle. Jumalauta. Se on naisten sekä miesten vessa yhdistettynä. No nyt on kyllä kaikki nähty. Pysyppä siellä senkin naismies. Hei tää vessa, hei tää vessa. Okei, siinä katossa on verta. En tiedä miksi. Aika hieno tipa, että ne tippu sille yksitellen. Mutta tossa on oikein hieno tie meille. Täällä on kola. Täällä on pepsikolaa. Enpä sellaista ennen kuulu, mutta se kyllä se siltä näyttää. Hei paristo, tervetuloa tänne. Perkele mun paristo. Vältä sairauksia, pese käteesi. Kuule, minähän kuseen tänne, jos mä haluan. Ootakaas, kukka ei ole näkemässä. Hetken, miksi kusta kuuluu paskanta? Oi. Se oli niin syvää, että se hävisi tuonne. Ja tässä on mato, mikä tuli mun persestä kai. Hyi. Hyi, otetaan se talteen, kato. Hyi, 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 hyi. Hyi. Miks mä tein? Hyi. Hyppää tänne venttiin. No niin. Tämähän on pieni ventti, mutta silti mä muuten ihan. Tota narisee tää ventti. Hei mies, mä oon täällä. Mitä ollaan se oven lukko? Jumalauta, minähän kuulet tuu hakemaan sen banaani sun taskusta. Perhana. Vai oliko se makkara? Sulla on makkarabanaanit suussasi. Hei, siellä on joku mies. Kuka juoksee täällä? Kuka juoksee mun talossa? Tää on nyt mun talo. Minun linna. Perhana, minähän saa sut kuule kiinni. Ui saatana! Ui helvetti! Mikä helvetti se tämäkin on? Se on pääty mies. Saatana jumpscaret oikeesti. Hei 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 haiseko? Ei mä nukana.
tapahtumia, tapahtumia, hei pääsee tulos. Variantsit, variantsit. Sinä et tuo toista näitä vastaan. Sinun täytyy piiloutua. Voit avata ovet security controlista, lukot niihin. Anna mulle kolaa, mitä näit, koska mua pissataa. Sinun pitää mennä vittu ulos tästä kauheasta paikasta. Kato, siinä on pää siinä. Kuka muuten sinä olet? Hetkinen, nää on sotilaita, mitä me nähtiin vissiin. Sinulla on aika omitus silmät. Hei, hei päivää. Osa kriipis nuo silmät muuten aukitus tässä nyt. Miksi tuossa täällä on jotakin päitä? Onko se tullut vielä alastumia miehiä kuitenkaan vastaan? Ootapa hiljaa sitä. Oi! Nati! Natisee! Tämä on aika hieno HD-kamera, kun näyttää melkein samalta kuin tää jätkän näkö. No niin, tää on hirveen pimeä tää paikka. Hei, vessa! No niin, mun pitäisi mennä paskalle, mutta siellä ei käsi. Perhana käsi korri mun palle, jos mä menen istumaan tuon vessaan. Hyi saatana. Törkeä vessa. Hei, tässä on joku. Hetkinen. Miksi tää lasi on rikottu? Miksi tää paikka on näin rikkinä sen näköinen? Jumalauta, ihmiset. Ei saa rikkoa näitä paikkoja. On törkeä rikko paikka, ei ole mitään syytä. Katsele, kun syy on ollut, mutta minä hän sellaisen kun... Hei, moro, mitä mies? Hyvää päivää, minä soitin sinulle ohipuhelimesta. Olen herra Karvakäsi. Jos ei kyllä Karvakäytä näytä. Sinä olet hiljaa! Ok. Mikä kuka sinä olet? Minä olen mies. Ok, hyvä tietää. Hyvä tietää, mies. Jumskare! Ja sulkossa. Mä otan koko ajan tosi jumskareja. Olen varautunut jumskareen. Toivottavasti. Kait. Little fake. Mitä vittua? Mitä helvettiä, sä oot aika lihava mies, lihava. Mulla ei tarvitse sanoa, että sä oot lihava. Ai. Tarkoitus ei ollut sanoa, että sä oot vähän lihava mies, mutta oikeesti oot vähän lihava mies. Ja miksi sulla ei ollut paitaa päällä, eikä sä alaston mies? Oi! Sä näet vähän pelottavalta. Ja kuka sinä olet? Sitten. Tää myös tuli tuolla. Ai, hienoko. Minä näen. Merciful God, you Jumala, sinä olet lähettänyt minulle apostoliin. Vartioi elämääsi, sinun poika. Sinulla on kutsumus. Ei, pitäisi äänitää sille. Sinulla on kutsumus. Hei, siinä on koira. Kotokoira. Hei, mun kamera, mä maksoin siitä $50 kiinalaisessa kaupassa täällä Kiinassa. Jumala, ota, anna sen takas, perkele. Mun kamera. Karkaa sairaalasta. Mene security controlliin, avaa ovet. Ooko, mutta mun kamera. Jaa, se oli mun takataskussa, on hyvä tietää. Hyi saatana. Hyi helvetti, mitä nuokin tuossa tekee. Hienoa herra vartija, onko täällä jotakin tarvaa rahaa? Aa, jotakin. Me olemme tyytyväisiä, että affidavirit ovat ja testimoonin tehneet, että kakka on ripulia, mutta se ei ole märkkää. Ja vakavuus, ottakaa huomioon teidän vastuu. Kyllä. Te olette kirjoittaneet järkevää tavaraa, arvon vartijat. Mutta nyt mä lähden tältä helvettiin, kunhan tää hissi tulis. Sille hirveen niin ja se anteeksi, herra, joka tipput hissistä. Se ei ole minun vika. Ei yhtään. Ei yhtään, ei ollenkaan. Hei hei, mä lähden pois. Moi! Moi, mitä nää teet? Mihin nää tullut? Mitä? Hiä oli kyllä nopea ovi. Ei tuo ovi auki. Hei, mä haistan sun paskan. Me emme voinut tätä! Miksi me pitäisi maksaa siitä? Miksi meidän täytyy kuolla? Käveli ja tappaa meidät kaikki, koska olemme vain sairaata. Me olemme silti ihmisiä. Me emme valinneet tätä. Ok. Ovi auki! Jumalauta, miten sä noin nopeaa sattu oves lukko? Siinä vasta kysymys. Hienoa. Sulla on pää vähän väärinpäin, mutta ei se mitään. Herrat! Täysi reportti odottaa, ei ole mitään tarvetta mennä vessaan, koska se on tukossa se meidän pönttö, jonka nimi on Murkov. Mutta silti projekti seinällä ratsastaja on erittäin suuri. Murkov pöntön lailliset maahanmuuttovirastot. Ok. Näin sitä tehdään bisnestä täällä vessoilla pöntöllä, jotka ovat tukossa. Tää on kyllä aika mielenkiintoinen ovi, onko se auki? No eipä tietenkään, jumalauta. Köh! Perhän nyt nää on varmaan kuin paskataudit tartuttanut muuhunkin, kun ne haisee niin pahalle. Hyi! Jaa, kappas. Kello on tuon verran. Se ei näytä, eikö näkyisi tuossa. Kello on tuon verran. No ei se vissi oikeesti oo tuon verran, mutta silti. Se liikkuu aika hienosti tehty kello. Mutta joka tapauksessa. Mun täytyy lopettaa tää osa tähän.
jos pidit tästä Outlastista, niin, ja haluat nähdä lisää, niin jätä kommenttia sinne alas, kommentti loutaa. Muista tykätä videosta sekä tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Se arvostan suuresti sitä tilausta, minkä sinä voisit tehdä. Tosiaan, jos mietit Dead Spacesta, niin siitä on uusi osa tulossa piakkoin. Se on nyt valaaminen, se on editoitu, se on renderöity, se vaan pitää niinku upata. Tai se, niin se on suurimmaksi osaksi editoitu, sanotaan näin. Vielä pikku hieno säädöt. Mutta tosiaan, jos haluat nähdä lisää Outlastia niitä kommenttia siitä, niin mä tiedän, että pyrii silleen, että kumpi ja kumpaakin osa tulisi, ja sitten viikon päästä, tai alle viikon päästä, julkaistaan tämä uusi Amnesia, että siitäkin pitää saada jotakin aikaiseksi. Koska Amnesia on paras. Amnesia, koskaan Amnesia. Jees! Kyllä. Mutta joo, pidemmittä puhetta.